Terve! Elikkä se on tosiaan Jedimaki täällä. Ja tää on tosiaan ensimmäinen video tällä kanavalla. Ja mä päätin aloittaa helpommasta, tai helpoimmasta. Ja tässä videossa on mun top 5 tähtien hahmoa. No niin, eli tosiaan lähdetään vähän mystisemmästä hahmosta liikkeelle. Eli meillä on viidentenä semmoinen hahmo kuin Darth Treja. Ja tää Treja oli vanhan tasavallan aikana toiminut Sith ja Jedi hahmo. Ja hän oli vähän tämmönen henkilö, joka ei tykännyt molemmistakaan, eli jedeistä taikka siteistä. Ja tämän takia hän oli vähän tämmönen, sanotaan semmoista termiä käyttöön kuin Grey Jedi. Mutta kuitenkin hän oli vähän silleen, että hän halusi tuhota tämän Forcen, eli voiman, jonka myötä hänestä tuli aika ilkeä hahmo. Hän esiintyy semmoisessa pelissä kuin Knights of the Old Republic, 2 Sith Lords, ja siinä hän on päävihulaisena. Ja nimenomaan haluaa tässä pelissä tuhota tämän voiman. Ja sen takia hän on mulla viidentenä, koska siinä pelissä, miten tämä hahmo on tehty viisaaksi ja miten tää on tehty sille älyttömän hienoksi hahmoksi, niin pakko nostaa peukut näille tämän hahmon tekijöille. Ihan mieletön hahmo. Ja ei mulla mitään muuta lisättävää Darth Trejasta. Mennään seuraavaan numeroon. Neljäntenä meillä on semmoinen hahmo kuin Darth Maul. Ja hän ei tarvitse paljon perusteluja, koska hän osaa käyttää kaksipäistä valomiekkaa. Hän on mystinen hahmo. That's it. Ei tarvitse sen enempää kertoa. Ainoa mikä mua ärsyttää vaan on se, että häntä ei leffoissa juurikaan nähty kuvaa ykkösessä. Ja siinäkin hänellä oli ruutuaikaa aika vähän. Mutta sarjoissa häntä on sitten aika paljon käytetty ja ehkä vähän liikaakin. En mä tiedä. Mut joo, ei siitä se enempää. Mennään kolmoseen. Meillä on nyt kolmantena semmoinen hahmo, joka ei kovinkaan tarvitse edes perusteluja. Ja joka on jälleen kerran taas aika tunnettu hahmo. Darth Vader. Ja mä en edes tiedä tarviiko mun selitellä mitään, miksi tää on mulla kolmantena. Tarinallisesti aivan mahtava hahmo. Ja niin. Kaikki tietää kuka hän on, joten mennään kakkoseen. Meillä on toisena tällä kertaa Darth Nihilus. Ja miksi mä valitsin hänet toiseksi, johtuu siitä, että hän on älyttömän vahva hahmo. Meinaan, hänellä oli semmoinen lippulaiva tuolla avaruudessa, ja koska se oli vähän kuin rikkinäinen sodan jälkeisestä ajasta, se alus, niin hän pystyi voiman avulla pitää sen kasassa. Ja samaan aikaan kun hän piti sitä kasassa sitä alusta, niin hän pystyi tuhoamaan planeettoja pelkällä voiman avulla, joka on ihan älyttömän siistiä. Mut tosiaan, elikkä joo, tämä oli meidän toinen listalta. Ja mennään ykkösen pariin. No niin, elikkä meillä on ensimmäisenä listalla semmoinen henkilö kuin Darth Revan. Ja mä en voi paljon teille puhua hahmosta, koska muuten mä spoilaisin teille taas jälleen kerran jotakin. Ja sen verran mä voin sanoa, että hän on taas yksi hahmo jälleen kerran, joka tunnetaan aika hyvin tosta Knights of the Old Republic-sarjasta. Ja ihan mieletön hahmo, ihan sika hyvä hahmo. Ja siis sanotaanko näin, että yksi ehkä parhaiten käsikirjoittu hahmo koko Star Wars-universumissa. Mutta joo, elikkä tässä oli tämä top 5 lista näistä kaiken maailman parhaimmista Star Wars-hahmoista. Ja mä tiedän, tässä oli vaan pahiksia listalla, mutta mä tuun päivittelen tätä listaa teille. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään ihmeessä seuraavan videon parissa, joka tulee aika nopeaa. Se on moikka!